tätä vauhtia sataa koko päivän, niin sitten on lumitöitä. Mennäänkö Assi sisälle? Mennään. Niin. Mennään sisälle, niin ei tule kylmä. Huomenta. Kunnon kahvi. Ja kiireetön kahvihetki. Ja tämmönen aamuhetki on aivan kultaakin kalleimpi. Keittelen tässä pressokahvia ja grillasin itselleni ruisleivän. Aamunavetta on taas hoidettu. Musta on niin ihanaa sanoa, että käy aamunavetalla. Mä oon jotenkin ihan hirveän ylpeä siitä. Vaikka ei siellä niitä lypsylehmiä ole, mutta eläimiä yhtä kaikki. Eläinten kanssa puuhastelu on tosi rentouttavaa ja monilla tavoilla mukavaa. Ja sitten se on vielä kaiken lisäksi hyödyllistä. Tässä kun mä ensin nyt kerään energiatasot kohilleen, niin sitten olisi tarkoitus lähteä kylvämään lisää. Käydään katsomassa, mitä se aamunavetalla käyminen oikein tarkoittaa. Jatketaan sitten jutustelua. No niin, mennään sas. Voi päivää. Kevät keikkuen tulevi. Onneksi mä peittelin meidän tuoreen polttopuukasan, mikä odottaa tässä nyt sitten aurinkoisia säitä, että kuivatellaan ne. Se on tuoretta puuta ja siinä on ensi talven polttopuita. Mennään navetalle. Huomenta. Joko täällä odotellaan ruokaa? Odotellaanko täällä ruokaa? No niin, huomenta. Laitetaan teille. Pellettiä. Hirve. Vuosissa. Mä
Moikatellu. Huomenta. Heinää laitetaan. Tello on vähän tuunannut tota, eikö Iines on tuunannut tota kopin reunaa, me tehtiin tuolla noin puukuitulevystä, niin ne on saanut ne itse muokata kulkuaukkonsa semmoiseksi kuin haluaa. Tellulla on tuommoinen tiipimallinen. Sitten on vielä Assi tulee hyvin toimeen näitä. Terve Väiski. Mitäpä kuuluu sulle? Odotanko siellä jo kovasti sun ruokaa? Tässä on nyt salaattia ja paistettua kananmunaa. Ja nuorikoille on sitten kananmunaa ja vähän ruoanjämiä. Terve! Me ollaan tässä viime aikoina vähän tehty eläinkauppoja. Ja meillä on Kanalassa nyt nuorikkoa ja vähän vaihtunut jengi. Niin meillä on pienet vielä tässä omassa osiossaan. Onko aamunavetta nyt Assi hoidettu? Lähdetäänkö me vähän ulkoilemaan ja sitten on sun aika saada aamupalaa. Joo, lähdetään. Mennään. Joo. Tämmöstä se on. Eihän tää mikään takatalvi oo, kun maaliskuuta mennään, mutta harmillinen takaisku ehkä noi kevään odotuksen mielialan kannalta. Assi tykkää kyllä lumesta. Ulkona lumityöt on tehty ja lisää lunta tulee. Sitä näyttää nyt riittävän, mutta ei anneta se häiritä. Mä oon viritellyt tuohon meidän kamarin puolelle toisen samanlaisen sellaisen kasvihuoneen kuin siinä meidän kylvävideossa. Ja nyt tarkoitus olisi laittaa sitten maalis-huhtikuussa kylvöön sopivia esikasvatukseen. Ja mun täytyy ihan ekaksi ryhtyä vähän ompelupuuhiin tehdä niitä kastelukaukaloita niille taimikennustoille. Sekin vinkki löytyy siitä kylvävideosta, jos sitä kaipailet tai et ole huomannut. Mutta aion viettää kevättä taimivalojen katveessa tänään ja kesäisissä puuhissa ulkoisesta säästä huolimatta.
meillä on tosiaan vähän Kanalassa vaihtunut asukkaat. Me ollaan tai taisi sitä aikaisemminkin olla puhetta, että ollaan siirtymässä tämmöiseen kanarotuun, joka on sekä lihatuotantoa että munien tuotantoon hyvä. Ihan siitä syystä, että ei me kasvateta niitä kanoja niin kuin sinällään sitä lihaa varten, mutta kanoilla väistämättä jossain kohti sitten se munintaikä tai munintakyky alkaa hiipua, niin olisi se sitten tietysti kiva, että siinä kohtaa he vielä pystyisi tarjoamaan sitten lihaisan paistin tai jonkun herkullisen ruoan, että tavallaan käytettäisiin sitten se kaikilla mahdollisilla tavoilla hyödyksi. Ja sitten toisaalta, kun aiotaan hautoa, koska kanalaumaakin täytyy uudistaa ja me meinataan lisätä kanojen määrää ja näin, niin siellähän tulee sitten niitä kukkopoikia sitten väistämättä tai kukkoja, joita kaikki ei pysty pitämään eikä varmasti kaupaksikaan saa, niin mun mielestä se on eettisesti oikein, että voitaisiin sitten esimerkiksi niitä kasvattaa sitten sen ikäiseksi, että heistä olisi sitten paistiksi, että ei hukkaan mene. Vaihtoehtojahan on hirveän paljon, että mitä rotua, mutta me ollaan päädytty siihen Wyandotteen. Se Wyandotte on amerikkalainen kanarotu, joka on kehitetty joskus 1870-luvulla. Ja upeita värejä on siinä ja tosiaan meitä kiinnostaa tämä yhdistelmä käyttämistä. Siinä mainitaan keltainen liha ja vaaleanruskeat kananmunat ja hyvä talvimunia ja näin. Niin. Ja kuitenkin tämmöinen perinteinen rotu. Ehkä semmoinen leimallinen ulkonäöllinen piirre on, että ne on kaikki heltat ja tämmöiset on niinku pieniä ja matalia ja se myöskin liittyy siihen kylmän kestävyyteen. Että nehän osat paleltuu kanoilla kaikkein herkimmin ja kukoilla, niin näillä ne on sitten pienemmät, niin ei ole samanlaista riskiä siinä. Kanathan on isoja myöskin kooltaan, että ehkä se on se semmoinen näkyvin ero tai yksi näkyvimmistä eroista. Mutta eri puolilta on pyritty hankkimaan, että saataisiin mahdollisimman laaja geenipohja meille. Ja on meillä tällä hetkellä laumassa myös, kun hybridit lähti vaihdosta, niin hain pari mustaa piikkiön kannan maatiaiskanaakin joukkoon, että saatiin munintaikäisiä laumaa, koska meillä on nyt noita nuorikoita ja haudontasuunnitelmia tossa, niin siinä sitten kestää oma aikansa ennen kuin kumpikaan näistä on niin kuin munintaiässä, niin taataan se meille tärkeä munantuotanto, koska ei tässä ole pari vuoteen tullut ostettua kyllä kananmunia, että se on aika mahtava juttu. Mutta kanalauman koko meillä varmasti tulee elämään ja muuttumaan ja tyypillisesti näin onkin. Eläintenpidossa kannattaa itse muistaa sit se, että kun myyjä vaihtaa ja ostaa niin, ja joutuu joskus lopettamaankin, niin kannattaa pitää hyvää kirjanpitoa niistä eläimistä. Nyt lämmintä päälle aamukahvin voimalla, nyt vähän ulkohommia ja sen jälkeen, kun muutama juttu tuolla pihalla on tehty lähinnä lumitöitä, niin sitten mä alan istutus- ja kylväpuuhin täällä sisällä. Ei ole ihan vielä kasvukausi. Täällä yksi ruutu oli jo viime vuonna rikki ja tosta on pieni kulmalohjennu, mutta mä oon tonnekin jo heittänyt tota kanien kuiveketta. Tossa on kauraolkea ja kaninpapanaa ja tietysti pissaa. Siitä tulee hyvää lämpöpedin pohjaa tonne ja tekee ilmavaksi ton kasvualustan sitten. Mut jos keskityttäis silti tässä kohtaa vielä kylvämisiin tuolla sisällä, että ei auta kun mennä paistattelemaan päivää.
kasvivalojen alle. Viimeinen tuli valmiiksi. Mulla on tätä kokoa kennostoa ja sitä myöten teen 3 näitä kaukaloita. 1, 2 ja 3. Ja tää 4. kennosto, mitä mä käytän, niin tässä on huomattavasti syvemmät nämä lokerot. Niin tälle tein sitten vähän syvemmän mallisen kaukalon. Mutta nyt mä pääsen kylvämään. Ihanaa! Ja näiden kastelukaukaloiden tekemisestä voit katsoa tosiaan tarkemmin siitä aikaisemmasta kylvövideosta. Käy katsomassa siellä, jos kiinnostaa. Pitää päästä pesulle ja samalla mä tiskaan sisällä, kun ei sitä vesihanaa oo.
Tässä on talviajan tiskaustarpeisto. Näin talvella niin tiskit tulee tehtyä tässä saunassa samalla kun huolehtii tuosta kiukaan lämmittämisestä saunomista varten, niin siinä odotellessa yleensä mukavasti menee nämä tiskit, koska useimmiten vesikin on täällä padassa niin lämmitetty jo valmiiksi. Käsipelillä nämä yleensä tarpeen, koska mä pyrin tiskaamaan mahdollisimman kuumalla vedellä ja padit ja sitten tuohon hetkeksi kuivumaan ja sitten kerätään vatiin ja viedään mennessämme takaisin tonne tupaan. No niin, se olisi sitten aika alkaa tiskaamaan. Ei muuta kuin hanskat käteen ja hommia. Täällä, kuten sanottua, niin arkisiin askareisiin menee aikaa. Et työpäivän jälkeen niin pitää sitten yleensä aina lämmittää taloa, lämmittää vesiä, tiskata. Jos pesulle meinaa päästä, niin sekin edellyttää lämmityspuuhia. Ainakin sen verran, että on lämmintä vettä. Mutta me ollaan nautittu tästä, että miten se menee joku se biisi, että koko talvi kesämökillä, niin nyt on oltu. Ja me ollaan nautittu, että jonkun mielestä tämä voi vaikuttaa ihan hullun puuhalta, mutta tämmöinen alkeellisuus on oikeasti, tämä on niin kuin elämää. Tämä tuntuu hirveän merkitykselliseltä. Ja joku kun joskus kyseli, että onko meillä suihkua vai suositteli suihkua, niin on. Meillä on tällainen retkisuihku. Tämä on ihan loistava kapistus, jos tämän kesäaikaakin kerran viikossa muistaa ladata, niin tällä saunoo monet kerrat ja pesee lukuisat suihkut. Ja tämä säästää aivan käsittämättömän paljon vettä verrattuna tuollaisella kuupalla tai napulla veden kaatamiseen. Aivan mainio vehje. En olisi kuvitellut, että tämmöinen USB-ladattava retkisuihku on näin mahtava. Mä voisin näyttää, missä me kesällä tiskataan, koska se on aika mukava paikka. Mä tykkään tiskaamisesta, mutta ei tossa nyt ihan tällä hetkellä näillä säillä tiskata. Täytyy totuuden nimissä sanoa, että toki tälleen kun me asutaan kahta kotia, eli jompikumpi on täällä maalla koko ajan, koska täällä on eläimet ja elämä ja kaupungissa ollaan sitten taas, koska lapset käy siellä koulua ja viikonloput ollaan sitten yhdessä, niin tietysti viikonloppuisin sitten, kun tulee isommat tiskit ja näin, niin meillä on se mahdollisuus, että me saatetaan pakata ne autoon ja viedä kotiin ja pyöräyttää siellä tiskikoneessa ja tuoda sitten tänne. Että tämä talviaika ei ole tämmöinen tiskaaja unelma-aika. Että mikäs tuossa kesällä on linnunlaulun vallitessa tiskata. Se on suorastaan nautinnollista ja rentouttavaa, mutta talvi on vähän oma juttunsa. Kompostointivideossa kun puhuttiin, niin mä unohdin kokonaan näyttää. Mulla on siis matokompostori, mitä monet kommentoitte. Oli muuten aivan ihana lukea niitä teidän kompostointikokemuksia ja minkälaisia kompostoreita teillä on. Ja ihan huikeeta. Ja tuolla Instagramin puolellakin niin mä kysyin, että kuinka moni teistä kompostoi ja kuinka moni ei, niin noin 85% jo kompostoi. Että huikeeta. Ja arvontaan on suoritettu, että käy sieltä kompostointivideosta katsomassa, kenelle arpa onni osui, se kirja lähtee matkaan. Mutta se matokompostori. Mulla on siis ämpäri, ihan tavallinen 10 litra ämpäri. Ja nyt mulla ei ollut edes kantta. Mä yleensä pidän tässä ihan tämmöistä ämpärin tavallista kantta, mikä on reitetty. Ja mä oon vasta pistänyt tämän, olisiko noin vajaa 3 viikkoa sitten tämän matokompostin tulemaan. Ja täällä on nyt pääasiassa multaa, että mä oon laittanut multaa ja paperia pahvinpaloja
tänne, millä tämä matokanta sitten alkuun nopeammin kasvaa. Katsotaan, saadaanko me täältä teille lieroja näkyviin. Tuossa näkyy ihan pieniä valkoisia poikasia. On tuolla. Ja vinkki, kun joku siellä kommenteissa kyselikin joltain toiselta, että mistä on löytänyt kompostilieroin, niin se on aika vaikea juttu. Itse asiassa ainakin tähän aikaan vuodesta, mutta mä oon joka vuosi suunnilleen tähän aikaan käynnistänyt sen matokompostin. Ja mähän siis kesällä päästän nää tonne kasvulaatikoihin ja kasvimaalle ja muualle. Ja näitähän voisi antaa niinku herkkuina kanoille vaikka talvella ja näin poispäin. Ja en siis säilytä itselleni niitä matoja, mutta mä oon joka vuosi ostanut netistä pilkkimatoja ja katsonut, että on siis pari paikkaa, mitkä myy kotimaista kompostilieroa pilkkimadon nimellä. Vitosen se purkki maksoi ja postikulut päälle, että kympillä sai semmosen, oliko siinä 250 matoa. Ja ei ole maksettu mainos, mutta taisi olla semmoinen kuin värepilkki tai joku vastaava, mistä mä ostin. Mä luulen, että he itse kasvattaa niitä. Postista tuli nätisti elävät madot ja aloitin tämän matokompostin. Alkuuhan tämä kannattaa laittaa siis vettä, tai siis riittävä määrä niin kuin nestettä, multaa, siihen silputtuu talouspaperia, vaikka jotain talouspaperirullaa, pahvinpaloja kostutettuna. Niin se on semmoista, millä se matomäärä lähtee niin kuin nopeasti kasvamaan. Sittenhän tänne voi tosiaan laittaa ne keittiökompostijätteitä niin kuin järkevässä määrin, koska alkuunhan ne ei pysty niin paljon hajottamaan, että se määrä kuitenkin niin kuin eksponentiaalisesti matojen määrä kasvaa. Että lämmin suositus tälle tavalle, koska mä en ehkä itse näe sitä hyötyä niinkään siinä, että mulla olisi iloa siitä, että niistä biojätettä niin kuin työstää, koska meillä on toi keittiöjätekompostori, eli toi kompostoiva huussi, ja kaupungissa on semmoinen biolanin lämpökompostori. Mutta ne madot on mulle tässä se juttu. Eli se, että mulla on tämmöinen matofarmi, niin siitä on monin tavoin hyötyä. Et madot on aivan mahtavia. Ja ne teki aivan älyttömän hyvää työtä tuolla maanmuokkauksen eteen ja vie niitä eri tavallaan raaka-aineita tai muita niin sinne syvempiin kerroksiin ja tekee käytäviä ja ilmastoi sitä maata ja tuottaa matokakkoa, mikä on ravinnepitoista ja näin. Ja matokompostiin ei siis käy tavalliset kastemadot, ne ei kestä sitä kuumuutta ja niitä olosuhteita. Eli ne punaiset kompostilierot on oikea valinta, ainoa oikea valinta. Ei muuta kuin rohkeasti kokeilemaan matokompostointia. Ja sellainen vielä, en voi enempää sitä korostaa, että älä mene ikinä ostamaan mitään ulkomaisia matoja ja päästä niitä luontoon, että pidetään huoli siitä, eli vaan kotimaiset kompostilierot. Ja kompostilierohan tunnistaa siitä, että se on väriltään punainen. Mutta kotimaisuus kunniaan tässä ja vastuullisuus sen suhteen. Usein puhutaan, että muninassa on eroa ja kanat munivat eri kokoisia ja näköisiä munia. Tässä on nyt 3 eri kanarodun tuotokset. Meillä on kokemuksia nyt muutamasta eri kanarodusta ja mä ajattelin, että mä voisin näyttää vähän, että minkä näköisiä munia nämä erilaiset kanat tekee. Tuijotellaan hetki siis munia. Tässä on mulla käsissä 3 eri kanan munat. Keskimmäinen ruskea, tää on helppo. Tää on hybridikanojen ja hybridit on jalostettu tekemään isoja munia, muna per päivä, ei välttämättä pidä edes sulkasatoa. Tämä on noiden meidän ruskeiden hybridikanojen muna. Selkeästi näistä suurin myös kooltaan. Sitten on 2 melkein saman näköistä. Pieni
kokoero. Näistä tämä vaalean ruskea ja isompi on Wyandotte kanan muna. Ne tekee tosiaan tämmöisiä haalean ruskeita, hyvän kokoisia munia. Ja näitä on nyt kyllä tullut meillä nakuttaen nunnalta munapäivässä. Sitten tämä aavistuksen pienempi. Myöskin aavistusruskeita väriä. Ja tässä itse jos tarkkaan katon, niin mä erotan tosiaan, että tämä on Wyandotten, tämä on hieman tummempi ruskea. Mutta tämä vaaleamman ruskea ja pienin näistä kolmesta. Tämä on Piikkiön kannan maatiaiskanan muna. Piikkiön kannassakin on eri värejä. Meillä sattuu olemaan kaksi mustaa kanaa ja tämä on heiltä. Siinä he ovat. Just mahtu. Tuossa on työpöytä ja sohva. Täällä on kyllä jokainen sentti hyödynnetty täällä kamarin puolella. Täällä on nyt, mihin mä laitoin salkoruusua. Sitten laitoin yhden rivin jääsalaattia, keräkaalia, punakaalia, lehtikaalia. Ja sipulia laitoin lisää, koska niitä siemeniä meillä on paljon. Täällä oli sitten aikaisemmat ja täällä on vielä mustajuuri, joka on hidas, niin se ei ole itänyt. Sitä odotellaan. Sitten tämä uusi. Täällä on nyt samanlainen setti kuin tuossa toisessa kieli. Kasvivalot, taimivalot kahdella hyllyllä. Ja täällä ei ole nyt niitä lämpömattoja, eli mä siirsin tuosta toisesta kasvihuoneesta nämä itäneet ikään kuin tähän kasvihuoneeseen ja lämpömatot on sitten nyt näillä uusilla. Eli täällä on meidän sipuli ja purjo, tomaatit, sitten tuolla on samettikukat ja näitä roomatomaatteja tuli niin paljon, niin mä koulin ne vielä nopeasti tuossa. Nyt voidaan sitten odotella itämisen ihmettä ja toivoa, että kevät tulisi tuolla ulkonakin. Jonkun ajan päästä sitten laitellaan seuraavat satsit tulemaan ja sitten alkaa olla. Näitä voi toki laittaa lisää, mutta kaaleja ehkä lisää ja maissia ja kurpitsoja ja sellaisia. Mulla on täällä ollut vielä lisäpeittona. Vanha tämmönen lakana, koska meillä tässä tuvassa niin lämpötilat vaihtelee kovin. Nämä taimivalot on siis tuolta Amazonista ostettu ja sellaiset, että ne itsessään riittää korvaamaan kaiken päivän valon, joten tämän lakanan suhteen ei tarvi olla huolissaan siitä, että se veisi näiltä. Riittävän valon pois. Ihanaa viikonloppua sulle ja viikkoa ja katsotaan mitä seuraavassa videossa. Ja jos sä tykkäsit tästä, käy peukuttamassa, kommentoi, kysele jos tulee mieleen jotain. Ja jos sä oot uusi, niin tervetuloa mukaan ja pistä kanava tilaukseen. Eli se tilaa-nappula siitä ja sitten jos haluat aina tiedon uusista videoista, niin valitse sieltä vielä kellonkuvasta hälytykset. Niin yleensä kerran viikossa, pääsääntöisesti lauantaina tai sunnuntaina, meiltä video ulos putkahtaa. Moi moi!